Konecranes nappasi alkuvuonna 2 isoa tilausta, mutta mitä ne oikeasti kertoo yhtiön tulevaisuudesta? Ensimmäisenä tuli Napoliin, Italiaan, yksi siirrettävä nosturi, Gotwald ESP6, jonka arvioitu hinta on 6-8 miljoonaa euroa. Se on muun muassa hybridikäyttöinen, siitä löytyy energian talteenotto ja se on myös sähköistettävissä. Tukee ympäristötavoitteita ja tehokkuutta. Kolmas tilaus samalta asiakkaalta. Vahva on luottamus italialaisilla. Toisena suurena tilauksena Konecranes sai Alankomaista siirrettävän ESP7 nosturin, jonka arvioitu hinta on noin 8-10 miljoonaa euroa. Se on suurempi, tehokkaampi ja täysin sähköistetty. Parantaa konttikapasiteettia ja vähentää päästöjä. Alankomaissa satamalla on pitkäaikainen asiakkuus ja se johtaa jatkuvaan yhteistyöhön. Mutta nämä tulokset osoittaa, että luottamus Konecranesin teknologiaan kasvaa ympäri maailmaa, siirtymä kohti sähköistettyä satamalogistiikkaa kiihtyy ja potentiaalia lisäytyvään tilauskantaan ja kannattavuuteen ja sijoittajalle tämä voi olla vasta alkua.